Minä olen Lucy Bark ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Nyt on joulukuun alkanut jo ja lunta on koko maassa, joten kelit ovat loistavia vaikka mönkijällä ajeluun. Tämän viikon lähetystä saavunkin juotamaan Espooseen Marularboxin mönkijäcenteriin, mistä löytyy menopelit kaikkeen käyttöön ja vaikka uutistudioksi. Lähetyksen aikana kuulemmekin lisää ammattikäyttöön tarkoitetuista mönkijöistä ja niiden lisävarusteista, samalla kun katsomme läpi tämän viikon mielenkiintoiset maarakennus-, kuljetus- ja metsäalan uutiset. Eli nyt lähdetään vauhdilla uutisissa eteenpäin! Aloitetaan lähetys tutustumalla tarkemmin Modularboxin toimintaan. Hei Riku, kiva nähdä. Hei, hei, voisitko kertoa, minkälainen toimija te olette? Joo, me ollaan 2001 perustettu kotimainen perheyritys. Meillä on kaksi toimipistettä Espoossa ja Porissa ja yhteistyöhuoltaja on 150 kappaletta ihan Ivalosta Hankoon. Mitäs kaikkea teidän valikoimasta löytyy? Meillä on laaja valikoima tuotteita, että meillä maahan tuodaan ja jälleen myydään kahta mönkiä merkkiä ja tämän lisäksi ollaan Suomen suurin toimija ikäihmisessä suunnatuissa näissä 3- ja 4-pyöräisissä sähköskoottereissa ja mopoissa ja tämän lisäksi meillä on Finman mallista työkoneita, ympäristölaitteita ja muita. Eli teillä on niin kuin enemmän ammattikäyttöön vai minkälaisiin duuneihin nämä on suunnattu? Nimenomaan jo, varsinkin TGP:llä ammattikäyttö on se meidän suurin myyntitarkoitus, eli meillä on todella paljon kuntia, kaupunkeja, hiihtokeskuksia, kiinteistöhuoltoyrityksiä, tämän lisäksi paljon maa- ja metsätiloja, eli tuulen kaatamia haetaan, ihan raivausta, puuta, laajalla skaalalla, mutta nimenomaan just ammattikäyttöä ja raskaita vetoja. Et meidän tuotteilla on just, mikä meistä tekee sen, niin on se, että meillä on niin suuret vetomassat esimerkiksi TGP:llä, että tämän takia meitä menee just tällaiseen ammattikäyttöön. Ja mitäs Modularboxin valikoima? Jos mä haluaisin nyt heti saada vaikka lumitöihin mönkijän, niin miten se on mahdollista ja mistä näitä saa? Meillä on tällä hetkellä yli 300 mönkijää varastossa, että löytyy kyllä niin kuin viittavalle kaikkia malleja kyllä heti varastosta. Niitä saa nopealla aikataululla ja meillä on, kuten sanottu, Espoon ja Porin toimipisteet, mutta tämän lisäksi mehän myydään internetin kautta niin kuin todella paljon, että meillä on verkkokaupasta menee niin kuin päivittäin mönkijöitä. Ja kaukokiito hakee joka päivä laitteita, että lähtee kaukokiidolla joka puolelle Suomeen ja ihan kotiovelle asti toimitetaan, tai metsäpalstalle tässä tapauksessa. Aivan, hienoa. Hei, kiitos paljon Riku. Kiitos. Ja minä jatkan juonnot nytten mönkijän kyydistä. Renault Traxilta löytyy nyt heti toimituksen uusi puutavara-auto. Kävimme tutustumassa siihen Oulussa. Hyviä uutisia on Oulussa ja me tultiin tänne Vetteri Powerille, jossa meillä on haastattelussa Oulu- ja Pohjois-Suomen alueen Renault-myyjä Markus Hyry. Markus, teille on tullut jotain ihan uutta myytävää tuonne puutavara-autopuolelle. Joo, tässä on Renaultin C-mallin puuauto Tridem Akselistolla. Tämä on alukaudelta juuri valmistunut. Pientä viilausta vaille ajoa, että hydrauliikkapumppu vielä puuttuu, jotakin pientä viilauksia, se asiakastarpeiden mukaan tehdään loppuun. Tämmöinen löytyy, se on ostettavissa koko Suomen alueella, että ei muuta kuin omaan paikkakunnan myyjää yhteyttä, jos auto kiinnostaa. Ja auto tosiaan nyt alkuun täällä esittelyssä Oulussa, että jos on Oulun suunnalle menoa, niin kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan. Kyllä vaan, voidaan vaikka heittää koeajolenkkiä tuossa alkuviikosta ja auto on tosiaan hetken tässä ja en tiedä mihin sitten jatkaa, että jos se joku ostaa, se lähtee siihen osoitteeseen. Että ei muuta kuin luuria kouraa, jos auto kiinnostaa. Renault on entistä tutumpi näky koko ajan Suomen metsissä puunajossa, niin mitenkä Renault soveltuu puunajoon? Kyllähän Renault soveltuu hyvin, että nyt on saatu asiakaskokemuksia sitä enemmänkin ja löytyy monenlaista erilaista akselivariaatiota, versiota, että löytyy napaperät, kahta eri versiota, löytyy akseliperät, löytyy täysilmajousituksella tai rautajousisena ja saa 2+2 tridemiä, trippeliä. Vaihtoehtoja kyllä löytyy. Tyylikäs mustan puhuva puutavara-auto, niin minkälaiseen hintahaarukkaan tämä asettuu? No sen verran voi sanoa, että tämä on edullinen puuauto, että omassa hintasegmentissään pärjää ja
mitä ominaisuuksiin tulee, niin niihin nähen hintalaatu on todella kohdallaan. Ja sitten kun on kaupat puuautosta löyty lukkoon, niin hommathan sen kun paranee, koska Renaultin kattava jälkipalveluverkosto palvelee asiakasta ympäri Suomi. Kyllä vaan, meillä on laaja jälkimarkkinaverkosto ja löytyy huoltopalvelut ympäri Suomea. Ja jos on tälle tai muille Renault kuorma-autolle tarvetta, niin ehdottomasti yhteys Renault myyjiin. Kyllä, meitä löytyy varastoautoja muitakin kuin puuauto jonkun verran, että kannattaa kysellä oman tarpeen mukaan. Autoja löytyy kyllä. Selvä. Kiitoksia paljon, Markus. Kiitos. Kiitos Oulu, kiitos Taneli ja Markus. Nyt saatiin tänne toimitukseen vielä yksi kuuma Renault Trucks -puutavara-auto-uutinen, joka tulee nyt eteläisestä Suomesta. Tarkemmin Tervakoskelta, jossa Tervakosken pöllihuligaanina tunnettu Jari-Pekka Heikkilä on saanut ajonsa täysin uuden sähkösinisen Renault Trucks C520 -puutavara-auto. Rautajousitussa autossa on kakkosakseli nouseva ja nelosella on keveni. Puutavaravarustelua alukaalilta ja ulkonäköä ja turvallisuutta on kohdettu RST-stiilin rosteriosilla ja LED-valoja on ympäri autoa. 13 litran alkaa näemmä saamaan jalansijaa siis pöllioteen raskassa sarjassa. Jäädään tarkkailemaan tilannetta. Hei jes, vitsi kuin siisti, kun mä pääsin auraamaan pihaa tällä hienolla mönkijällä. Niin voisitko kertoa Riku vähän, minkälainen merkki tää on? Joo, siis TGP:hän on jo 1965 perustettu ja se on alun perin ollut Taivan Piakkio, eli vanhat Vespat ja kaikki mitä Suomessakin on pyörinyt 60-70-luvulla on tehty TGP-tehdas, joka tosin oli silloin osa Piakkio-konsernia. Ja 70-80-luvun taitteessa tehtaan johtaja osti silloin tehtaan itselleen ja TGP jatkoi osavalmistajana aikoinaan Piakkiot, PGOt, Minarellit, Morinit ja 90-luvulla he rupesivat valmistamaan omia skoottereita ja 2000-luvun alussa rupesivat tekemään mönkijöitä. Ja TGP:hän valmistaa nimenomaan itse kaikki osat, moottorit, kaikki. Eli todella suuri valmistaja ja toimittaa tällä hetkellä osia muun muassa Can-Amille ja muille mönkijämerkeille, että on niin kuin tunnettu hyvästä laadustaan. Ja minkälainen mallisto TGP tarjoaa? No, TGP on tällä hetkellä laaja mallisto, että mehän ollaan TGP:tä jo maahan tuotu Suomeen vuodesta 2006 lähtien. Ja meillä on ollut eri malleja, mutta tämän hetken mallisto kyllä käsittää pelkästään nelivetosia ja työkäyttöön soveltuvia malleja. Eli meillä on lähtökohta se, että koska käyttötarkoitus on aina metsä ja lumityöt, niin pääasiassa meillä on joka mallissa on järeet, renkaat ja etulukot. Joka nurkassa on totta kai lukot. Tosi tehokkaat vinssit ja niin edespäin. Eli me ei sellaisia alkaimalleja periaatteessa edes TGP:llä myydä. Eli nämä on niinku tosi suosittuja ammattikäytössäkin. Joo, kyllä. Et kyllä tässä on vuodet nyt opettanut sen, että me ollaan todella soveltuva just nimenomaan ammattikäyttöön TGP-merkillä. Eli siihen on sitten ominaisuuksia, on just mikä siitä sitten tekee siihen ammattikäyttöön, on se, että koska meidän laitteet painaa 420-550 kiloa siinä, missä kaikki muut merkit on 50-150 kiloa kevyempiä, niin se massan lisäksi on hyvä pito renkaissa ja koneet on todella vääntäviä, niin meidän vetokyvyt on aika erilaisia kuin muilla. Eli hirviporukoilla ja metsähommissa kun ollaan, niin sellainen 900-kilonen tukkimälli tulee niin kuin ihan keposesti perässä ihan jo meidän perusmalleillakin, ettei edes tarvitse olla tällainen 1000-kuutioinen alla. Että. Niin, ja tästäkin, niin mikälainen tehopesä tämä on? Tämä oli kyllä aika makea aja sillä. Tuntuu kyllä, että on voimaa. Joo. Totta kai sut nyt laitettiin ajamaan meidän lippulaavamallia, 1000-kuutiosta ABS-mallia, mutta ABS on nyt nimenomaan se uusi juttu, mikä on. Eli ABS ei ole tällä hetkellä kuin meillä ja eräällä toisella merkillä. Ja vaikka kukaan ei välttämättä itse niistä ABS-jarruista välittäisi, mutta ABS-jarrujen etu on se, että lainsäädännöllisesti sitä ajoneuvoa ei tarvitse mitenkään rajoittaa, vaan sillä pystyy nimenomaan ajaa täysin rajoittamattomana, jolloin sinulla on kaikki tehot käytössä. Aikaisemmin traktorimönkijät on ollut kaikki 40 tai 60 traktorimönkijöitä, ja ne on lainsäädännöllisesti pitänyt rajoittaa 40 tai 60, jolloin myöskin tullaan siihen, että tehot on aina rajoitettu. Ja nyt kun meillä on ABS-jarrut, joka vapauttaa nyt sitten tehorajoitukset, meillä on 1000-kuutioisessa ja sitten meillä on myös 600-kuutioisia. Ja meillä on myös ensi vuonna tulossa 50 ABS-jarrulla, niin tämä tekee sen, että meidän ihan perusmalleista tulee olemaan todella
todella kovat tehot. Ja totta kai silloin myös, kun on suurempi nopeus, niin mikäli tehdään siirtymätaipaleita, mennään metsäpalstalle tai käydään postilaatikolla tai vaikka kouluun tai mitä vaan näin, niin silloin tullaan siihen, että se matkanopeus on huomattavasti suurempi. Kaikki TGP-mallithan ovat traktorimönkijöitä, mikä tekee tietysti sen, että ne soveltuvat verovähennyksiin helposti, mikäli on verovähennysoikeus. TGP-tähän me ollaan maahan tuotu noin 10 000 kappaletta ja yhteensä Modular Box on tuonut vuosien aikana kaikkia mönkijöitä yli 20 000. Ja se verovähennysoikeus tekee nyt just nimenomaan maa- ja metsätiloille ja yrityksille sen, että siitä saa ALV:n pois. Tämä on niinku selkeä etu, koska kyseessähän ei ole mönkiä, vaan traktori. Yes. Kiitos paljon, Riku. Ja nyt märkurvaillen takaisin juontamaan tällä tehopesällä eteenpäin. Ruotsissa ajoneuvoyhdistelmien suurin sallittu pituus nousee joulukuun alussa 25,25 metristä 34,5 metriin. Muutos avaa mahdollisuuden tehokkaiden HCT-yhdistelmien käyttöön myös Suomen ja Ruotsin välisessä liikenteessä. Suomessa yhdistelmän suurin sallittu pituus on ollut 34,5 metriä vuodesta 2019 saakka. Pitkillä yhdistelmillä voi aluksi liikennöidä Ruotsissa noin 5000 kilometrin rajatulla tieverkolla. Perniössä on valmistettu jorpelavoja ja päällä rakenteita jo 50 vuoden ajan. Kävimme Pajakulmalla tutustumassa tämän päivän tuotantoon. Perniöön ollaan tässä Jykigruppiin kuuluvan Pajakulman Perniön tuotantolaitoksella, joka oikeastaan tunnetaan jorpena paremmin. Ja käydään tuossa vähän tutustumassa jorpe lavatuotantoon ja kysytään samalla paikalliselta myyjältä vähän, mitä jorpelle kuuluu. Jorpe täyttää tässä 51 vuotta joulukuun alussa ja täältä löytyikin sopivasti tuotteisiin omistautunut Ossi Hänninen, joka myy näitä laitteita täällä Länsi-Suomen alueella. Morjes. Joo, morjes, morjes ja terveisiä täältä Perniöstä. Toni, minkälaisella portfoliolla tällä hetkellä mennään? Joo, eli tehdään ihan kippilavoja, kasettilavoja, peräkärryjä ja sitten vaihtolavoja ja malleja on muutamia. Eli yleisin on tämä R300 Terra, mistä saadaan tehty erilaisia maansiirtolavoja ja vaihtolavoja. Ja sitten on R525, mistä voidaan tehdä esimerkiksi kivilavaa ja muuta. Ja sitten on R045, semmoinen kapulalaitainen kulmikkaampi lava. Näitä ei paljon kannata varastoon tehdä, koska kaikki mallit tehdään sitten asiakasräätälöintinä. Joo, näin se on. Eli tehdään aina sitten asiakkaan tarpeen mukaan. Kaikki lavat piirretään ja suunnitellaan erikseen autoon sopivaksi. Ainevahvuudet ja mitat ja kaikki tällaiset takaylitykset, niin ne on aika tärkeitä siitä, kun jorpe on tunnettu kippausvakaudesta ja yleisesti pidetään tarkasti laadusta kiinni, niin ei niitä oikein voi tehdä silleen, että otetaan joku sopiva kompromissi, vaan kyllä ne kaikki sitä aina haetaan siihen työtehtävään sopivaksi ja suunnitellaan. Ja materiaalina näytti olevan hardoksi siellä, oliko 500 levy, jos en ihan väärin lukenut. Joo, eli 500 tuffia käytetään, että siihen on siirrytty nyt, että se on vähän köykäisempää, saadaan sama kulutuskestävyys, niin saadaan pikkusen sitä painoa pois sitten, että voidaan sitä millimäärää pikkusen vähentää ja saadaan sama kestävyys kuin aikaisemmin. Myydään ihan vaihtolavoja erikseen, vaihtolavalaitteisiin ja sitten kippilavoja autoihin maansiirtokäyttöön ja kasettivalmiudella ja sitten jykipohjaisia kärryjä myydään siihen, että tehdään kasetteja ja muuta, niin koko repertuaari kyllä jo. Ja kasettilaitteitakin on monenlaisia, niin tuossa nähtiin yksi ketjumalli, mutta sitten eikö teillä ole sitä perinteisempääkin mekaanista? Joo, kyllä, eli se on se, mitä moni ei tiedä, että on ollut nyt ainakin 5 vuoden ajan tarjolla sitä mekaanista kasettia, eli toi perinteinen jorpehydraalinen kasetti on totta kai tärkeä, mutta saa myös mekaanista kasettia ihan niin kuin muiltakin merkeiltä. Levy leikataan täällä kaikki ihan talossa in-house ja hitsaukset, kaikki tapahtuu ja viimeistely, että täällä on kyllä kova pöhinä päällä. Joo, kyllä, että on niin kuin pitkälle käsityötä ja hitsaustyötä on tosi paljon ja
ja metallityötä, että se vie aikaa, mutta se näkyy sitten siinä laadussa ja kestävyydessä. Eli ja pyritään siihen, että kun on hyvin suunniteltu ja mitoitukset oikeasti, kippausvakaudet, muut tällaiset ja se kestävyys, niin oikeanlaisessa käytössä, oikeanlaiset ainevahvuudet, niin on tosi pitkäikäisiä arvostettuja tuotteita, että siitä ei tingitä, että siihen laatuun panostetaan aina. Nyt kun ollaan tutustuttu täällä, että mikä sitä Jorpen historiikista, onko sulla siitä mitään? Joo, eli tämä on hyvinkin vanha perinteinen suomalainen merkki ja perustettu 70-luvun alussa, 73 alkanut suurin piirtein tuotanto ja ihan tähän päivään asti täällä samoin nurkilla Perniössä ja täällä on vanhat hallit, missä on tehty ennen hitsaukset ja kokoonpanot ja nykyään on sitten myös uusi halliosa, missä tehdään kokoonpano erikseen, eli on saatu se puhdas metallityö eriytettyä sitten tuosta kasausvaiheesta. Ja kotimaisuusastettahan lisää vielä, että tuosta joen toiselta puolelta taisi olla kippilaitteita ainakin, mitä kattelin tällä hetkellä valmistuksessa olevissa autossa. Joo, kyllä. Että näissä ollaan ja pysytään, että se on tärkeä osa tätä laatua. Eli Nummikipillä, Vipron laadulla mennään sielläkin? Kyllä. Näin on ollut ja tulee olemaan. Että tärkeä osa. Voidaan puhua todellakin kotimaisista tuotteista, ja kun sä oot tuolta Turun suunnasta, niin tämähän on vähän niin kuin lähiruokaa, eli lähituote sitten. No joo, juuri näin. Et moni ei varmaan tiedäkään Jorpen asiakkaista, että on tässä lähelläkin Turkuun, että Salon Perniössä, ja semmoinen noin tunnin matkan päässä Turun keskustasta. Mites sulla on myyntialueena nyt sitten? Tää mulla on Varsinais-Suomi ja Satakunta, eli tässä niin kuin Perniö, Salo, Turku ja siitä Rauma, Pori, ja sinne päin, niin se on mun alue nyt. Kiviauto ja sora-auto, lavat on vaan yksi tuote. Joo, kyllä. Eli kaikki Pajakulman tuotteet on totta kai tarjottavissa ja palvellaan tiehoitoautoja ja vaihtolava-autoja, nosturiautoja, erilaisia lavarakenteita ja muita. Ja sitten tietenkin tämä Jorpe tärkeä. Kiitos Ossi. Siinä kuultiin tuoreet kuulumiset täältä Jorpelta Perniöstä. Kerrotakoon knoppitietona, ensimmäinen lava on valmistunut tilauskirjan mukaan täältä Perniöstä 10. päivä joulukuuta 1972. Se on lähtenyt Helsinkiin autoilija Reino Helinnölle. Nyt käydään mainostauolla, missä nähdään, miten kestäviä ovat kotimaista valmistusta olevat lokasuojat. Parlokin polyeteenistä valmistettu lokasuoja kestää rajummankin käsittelyn halkeamatta. Mitä isompi leka, sitä vahvempi lokasuoja. Ja tervetuloa takaisin lähetykseen. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa metsäalan hyviä uutisia. Metsäkonealan toimijoilla on vahva usko tulevaisuuteen ja uuteen kalustoon investoidaan. Käydäs katsomassa, millainen kone luovutettiin tällä viikolla Lempäälässä. Koneurakointi Mikanderilla koitti ennenaikainen joulu. Täällä on Lempäälään saatu ihan uusi Ponsse Scorpion Gian Harvesteri. Morjens! Morjens! Mitäs Juha-Matti? Te olette kumminkin vähän niin kuin vieraalla maalla, niin mitä sä täällä päin teet? Täällä korjataan puuta samalla tavalla kuin Pohjois-Savossakin. Kauanko te täällä Lempäälän kulmilla olette urakoina? No, 4 vuotta on nyt touhuttu tässä tällä alueella. Mikäs sitten teillä kokonaiskonemäärä, niin minkämoisella kalustolla mennä? Täällä Lempäälän vesilähtialueella niin 2 ketjulla korjataan. Yksi kumppanin yrittäjä on. Ja kotiseudulla sitten? Kotiseudulla on yksi korjuuketju kanssa, että siellä välipyörittää sitä. Mitäs Jukka, niin siinä on uusi tosiaan harvesteri taustalla, niin usko on kova ja tulevaisuuteen investoida. No sitä tässä koitetaan
vanhoilla kun ei pärjää, niin koitetaan, jos uudella rupeaa pärjää. Onko teillä skorpionia ennemmin ollut? Joo, yksi skorpioni on käytetty ollut. Mitä sitten tämä Giantti, niin millä lailla tämä ero peruskorpparista? No, toivottavasti tässä ainakin kehuttit on vahvempi kuorma ja vähän järeempi tämä alusta ja voimakkaampi moottori asia. Kuinka sitten niin urakointipuolella, niin kohta ollaan joulus, niin minkä monen loppuvuosi on ollut ja näyttääkö talvi lupaavalle? No talvi näyttää kyllä ihan työntäyteiselle, että kesä nyt on ollut vähän semmoinen, mutta leivässä on pysytty niin sanotusti. Ja kumminkin nyt talvileimikot sitten, niin niitä riittää? Joo, kyllä niitä pitäisi nyt talven yli olla töimmätä. Ja koko ajan ne ostaa lisää. Ja nyt tosiaan, kun Ponssi on käynyt sitten tekemään käyttöönottokoulutukset tälle uudelle koneelle, niin koska lähdet hommiin täällä? No kyllä se tänään täytyisi mettää vie ja lähteä opettelemaan tätä. Niin, vaikka iltapäivä, niin ei malta odottaa aamua, niin hieno kone. Niin se voi, niin sinne saattaa käydä, että rupeaa jotain näin pölökkö juoksemaan. Niinhän sitä kävi nuorena, eikö käynyt tänä vuonna joululahjoonkin. Niinhän se on. Se sama homma jatkuu, ettei sitä malta odottaa, koska pääsee leikkiin. Näin se on. Mitä Jukka, niin onko jahtikausi ohi vai onko ollut mitään tuolla niin metsästyspuolella aktiviteetti? Joo, no käytiin me latvalintuja kahtelemassa, mutta tosi vähän oli tuolla Rautavaaralla päin. Hyvällä porukalla sielläkin, mutta tuo oli hyvä se hirvijahti, miten hyvin meillä onnistui posiolla. Hokkasille ja kaikille järjestäjille tosi hyvä. Iso kiitos siitä. Se oli hyvä reissu ja sä olit ihan tosissaan. Sulla oli tällä kertaa lippaa siihen panokset mukana. Oli kahdella lippalla lähettiin. Joo, siinä vedettiin ihan niin kuin täydellä linjalla. Kyllä, kyllä. Ei muuta hei, kun hyvää joulua niin Nikanderin porukalle ja nauttikaa uudesta joululahjasta. Sitä hyvä. Samaa kaikille. Ja kaikille ammattilehden katsojille. Kiitos. Paukkuu välillä ihan kunnolla, mutta ei hätää. Metsästä löytyy puhdasta kotimaista lämmitysenergiaa. Suomeen on saatu kunnon talvikelit ja pakkaset ja se meinaa sitä, että metsähakkeen kysytään kovalla tasolla. Mitä Soripään miehellä Henkka, onko riittänyt homma? Kyllä, ihan tarpeeksi. Ja nyt ollaan täällä niin Siuntion saaristossa, niin ootteko te laajentanut operointialuetta? Tämä on Stora-Enson aluetta, niin täällä liikutaan aika paljon sen puolesta. Niin, että olette pitkään jo ollut täällä Uudenmaan eteläisessä kulmaskin. Hiukan toista vuotta. Ja sä oot täällä ihan uudella Volvo Bruksi autohakkurilla, niin koska tää tuli teille? Tää tuli nyt sitten viikkoaikaa. Ja Oripäällähän on pitkä kokemus nimenomaan Bruksi autohakkureista. Kyllä, joo. En nyt ihan tarkkaan osaa sanoa kuin pitkä, mutta sanotaan nyt, että toistakymmentä vuotta ei niin pitkälti. Vähintään. Ja sitten tällä hetkellä, mitäs teidän talon kalusto on, niin mitä ne kuuluu tänä päivänä? Siellä on yksi 805 Bruksi. Se on se vanhin 2009 mallin ja sitten on 2806. Ja niin sitten on tämä tonnikutoinen. Ja sitten tosiaan ne teidän edelliset koneet siellä, niin eikö ne ottanut autosta voimansa? Joo, ne on ottaa auton moottorista voimasi. On ihan kiinteitä paketteja. Tämä on nyt ensimmäinen oma moottorillinen ja pyörivä. Ja sitten tosiaan niin varmaan haketusteho on piirun verran kovempi tässä omalla moottorilla olevalla. On se kieltämättä hieman. Mutta sitten niille muillekin malleille löytyy varmaan paikkaansa. Kyllä, ne on hyviä koneita ja niiden kanssa ihan, niille on oma paikkansa. Ne on kevyitä ja näppäriä menemään. Kuinka sitten tällä hetkellä niin pakkasta on tullut, niin kuin todettiin, niin kestääks tie kuinka hakee autoja? Kyllä ne nyt alkaa kestämään ihan hyvin, ettei jää kyllä kauheasti jälkiä. Et siistiä homma. Ja tämä on optimikeli nyt, kun et tullut lunta, niin se pääsee jäätyyn. Kyllä, kyllä juu, ja eikä ole mitään mahdottoman liukasta. Mitäs täältä saaristosta, niin mihin päin hake lähtee? Tupia lämmittää? Nyt se lähti Hankoon, ja sitten lähtee Lohjalle. Ja sä lähdet tästä vielä sitten Muurlaan suuntaan seuraavalle kasalle? Juu, ja ne menee Naantaliin. Just ei mitään, niin me laittaa Bruksi pyöriin, niin pysytään lämpöisenä. Hyvä. Lehden toimittajat liikkuu ahkerasti kentällä ja vastaan tulee paljon tuttuja. Tampereella keskusteltiin tankkaustauolla metsäkoromarkkinoiden kuulumisista. Lielahdessa huoltoasemalla hirrates, niin tuli vastaan tuttu metsäkonemyyjä Ahti, terve.
Terve, terve. Mitäs pitääkö välillä tankata, että niin pääsee maakuntaan jatkaa kierrosta? Joo, sitä täytyy välillä tankkausta suorittaa autolle ja miehelle. Eli molemmille vähän energiaa. Joo. Milläs mielillä tuolla metsäkonemyyjä maakunnassa tällä hetkellä liikkuu? No kyllähän se kuitenkin kaikesta tämmöistä yleisestä synkkyydestä huolimatta, niin metsäkonepuolellahan kuitenkin on yrittäjillä kovasti töitä ja kauppaakin vielä on määränsä tehty, mutta totta kai siellä omat haasteensa on metsässä, niin kuin on tietysti muuallakin, mutta ehkä meillä mettäpuolella kuitenkin vielä tässä on niin kuin asiat kohtuu hyvin. Ja Sampon metsäkonetuotanto Porissa, niin siellä on ihan vauhti päällä. Kyllä, meillä vauhti päällä on siellä, että totta kai meidän samat lainalaisuudet koskee kaikkia muitakin, että kyllähän se ei ole enää yli vuoden tilauskirjoa, mutta niin kuitenkin on tuonne keväälle pitkälle on sillä lailla, että vielä ollaan ihan hyvässä tilanteessa ja toivotaan, että tehdään töitä sen eteen joka päivä, että pystytään tuotannot pitämään normaalissa järjestyksessä. Ja sehän on asiakkaiden etu tällä hetkellä, että ne toimitusajat rupeaa olemaan sellaiset inhimilliset. No joo, ehdottomastihan se on ja kyllä tietyllä tavalla myöskin koneen valmistajan ja koneen myyjänkin osalta, että siellä vaihtokoneita näissä kuitenkin aina tullaan, niin on se paljon miellyttävämpää toimia tuollaisella muutaman kuukauden aikajänteellä kuin vuoden jänteellä. Ja tosiaan Suomessa on ihan hyvä veto päällä edelleen metsäkonekaupan. Mitä sitten Sampon maailmassa tuolla vientimarkkinoilla, niin onko siellä valonpilkahduksia? No siellä itse asiassa muutamalla markkinalla niin on ihan positiivista virkoamistakin ollut, ettei kaikki ihan niin alamaissa ole, mitä yleisesti puhutaan, mutta totta kai ei se haasteet on olemassa, mutta kyllä ihan positiivisia pilkahduksiakin on olemassa. Mitä sitten Sampolla hyvät tuotteet tuonne metsäenergian korjuutarpeisiin, niin näkyykö se kuinka myynnissä Suomessa? No kyllä sinne tietysti näkyy osaltaan, kyllähän tietysti harvennuksen ja energiapuun teossa, ja meillä sinne on hyvät pienet, kevyet, tehokkaat koneet ja varsinkin meillä kova odotus on tuossa sitten tuossa alkutalvesta, kun me saadaan tuo uusi kuuspyöräinen versio me sitten markkinoille, niin sehän sattuu juuri niihin markkinoihin erinomaisen hyvin. Odotusarvot on kovat. Mitäs sitten, kun joulukinkut saadaan syötyä ja uusi vuosi starttaa, niin onko Sampolla tulossa mitään työnäytöksiä talvella keväällä? No kyllä meillä on tarkoitus tuossa lähteä pienelle rundille, että saadaan se kuuspyöräinen esille. Ja sitten meillä esitellään 86 isova harvesteria ja tullaan niin kuin enempi ulos senkin kanssa ja sitten omia kotimaan markkinoinnin osalta pieniä muutoksia ja lisäyksiä, joista sitten tuossa vähän myöhemmin tiedotetaan. Että kyllä meillä niin kuin on programmia tulevalle lopputalvelle keväälle ja tietysti Metkohan on sitten iso tapahtuma siellä elokuun lopulla. Eli siellä sitten uusiin Sampoihin pääsee viimeistään tutustumaan, mutta nämä oli hei hyviä uutisia, niin juodaan kaffit loppuun, lähdetään maailmalle. Näin on, katketaan matkaa. Kiitos. Mutta ennen kuin me mennään mainostauolle, niin käydään tutustumassa tähän Lonsiniin. No Riku, voisitko kertoa vähän, että minkälainen merkki Lonsin on? Joo, mielelläni. Lonsin on nyt uusi tulokas Suomessa Lonsin merkillä. Eli tehdashan on Kiinassa perustettu 90-luvun alussa. Tällä hetkellä Lonsin on maailman kolmanneksi suurin moottorivalmistaja listattuna Shanghai-pörssiin. Ja konsernissa on yli 30 000 työntekijää. He valmistavat noin 1 000 000 moottoria. Lonsin on ollut omalla merkillään tällä hetkellä todella tuttu, mitä Suomessakin todella monessa liikkeessä myydään. Pieniä ruohonleikkureita, klapikoneita, hakettimia ja muita, niin niissä on todella laajalti Lonsinin niin kuin yleismoottoria käytössä. Mutta nyt sitten Lonsin on aloittanut mönkijöiden valmistuksen 2003. Ja me ollaan tuotu Lonsinin mönkijöitä 2003-2016, joskin silloin ne on tuotu Suomeen Rally USA-nimellä. Ja nyt Lonsin piti muutaman vuoden tauon mönkijöiden valmistuksesta, ja nyt heillä on täysin uusi mallisto tullut, ja nyt se myydään tällä hetkellä heidän omalla nimellä. Okei, eli tähän kannattaa ehdottomasti tutustua näihin Lonsinin malleihin. Joo, kyllä. Mallit on tällä hetkellä on oikein kilpailukykyiset ja hyvät, ja laatu on todella hyvä. Meillä on tällä hetkellä 300-kuutioinen traktorimönkijä,
joka on kuitenkin 60 luokassa ja kahdelle hengelle rekisteröity. Täällä on järeet, renkaat, vinssit, kaikki vakiona ja ulkonäkö on todella tyylikäs. Ja tämä on tällä hetkellä markkinoinen halvin traktorimönkijä, mitä on tarjolla. Ja ihan soveltuu myös lumitöihin. Sen jälkeen toinen vaihtoehto on 700 kuutioinen. Ja näissä 700-sissa ja muissa on aina ohjaustehosti vakionen, niin meillä löytyy 700-sesta lyhyttä ja pitkää mallia. Ja on myös UTV eli koppilaite niin sanotusti. Ja tämän lisäksi ensi vuonna Lontsinilta on tulossa 1000-kuutioinen ja 550, eli mallisarja laajenee todella laajalti. Että siinä on niin iso tehdas takana, että heillä on todella suuri kehitysosasto ja he pystyvät hiomaan laitteen kyllä ihan viimeisen päälle, että laatu on ollut todella hyvä. Ja minkälaiselle asiakaskunnalle suosittelisit näitä Lontsineita? No Lontsin on hyvä kotitalous yksityiskäyttöön, kun etsitään huokeampaa laitetta, ei haluta laittaa sitä 12-15 000 euroa, mutta sitten kuitenkaan ei haluttaisi sitä halvinta ja huonointa, ettei tingitä liikaa siitä laadusta laitteen, vaikka se olisi edullinen, sen pitää kuitenkin kestää. Ja todella tehokkaat moottorit ja nyt hinnoittelu on näin lanseeraushetkellä, kun ollaan tultu nyt uudestaan Suomeen ja tehdään uusi tuleminen, niin hinnoittelu on enemmän kuin aggressiivista, eli ne on niin kuin todella sopivan hintaisia kyllä verrattuna siihen, että minkä kokoiset moottorit ja millaiset varusteet on. Että. Eli tämä on oikein mielenkiintoinen merkki, johon kannattaa ehdottomasti tutustua. Kyllä. Taas täältä Mönkijärsalmista. Nyt lähdetään katsomaan maarakennusalan hyviä uutisia. Rotaattorin Pirkkalan toimipaikassa luovutettiin tällä viikolla Pirkanmaan VPK:lle tehokas yksikkö. Käydään katsomassa. Rotaattorin Pirkkalan pisteessä luovutettiin tällä viikolla todella mielenkiintoinen paketti. Morjens Sami. Morjesta. Täällä on Pirkanmaan VPK tehnyt investoinnin niin Pohjoismaiden ainoaan kyseiseen kokonaisuuteen, niin kerro, mistä on kyse. Joo, ei mitään. Heinolan Sami ja Pirkanmaan VPK ja palokunnan päällikkönä. Ja tämä on tämmöinen vähän ainutkertainen, uniikki konsepti. Eli ollaan Pirkanmaan pelastuslaitoksen alainen uusin sopimuspalokunta, joka on perustettu tämän vuoden heinäkuussa. Ja palokunta on siitä erikoinen, että meillä ei ole yhtään tippaa vettä nyt sammutuslaitteistona, mutta takana oleva kalusto on, eli 25 tonninen telakaivuri sekä sille kuljetusauto. Ja asema on pelkästään keskittynyt raskaaseen raivaamiseen ja raskaaseen pelastamiseen. Ja henkilöstö on maakunnallinen, sen takia nimi johtuu siitä, että Pirkanmaa VPK, niin tämä ei ole minkään yhden sopimuspalokunnan alle tehty alajaosto, vaan tästä tehtiin maakunnallinen sopimuspalokunta. Ja meidän kaikki henkilöstö tulee ympäröivistä sopimuspalokunnista, niistä ammattihenkilöistä, ketkä tekee päätyönään tätä esimerkiksi kaivinkoneella toimimista tai sitten raskaan kaluston ajamista. Ja sitten tähän on lähtenyt lisänä uusia jäseniä eri yrittäjistä ja eri toimijoista, niin ollaan saatu tämmöistä tosi ammattitaitoista henkilökuntaa tähän juttuun mukaan. Homma on alkuteloillaan, mutta nyt sitä lähdetään sitten viemään eteenpäin täällä laitoksen alueella. Ja sitten kun tuolla tapahtuu ja on palo käynnissä, niin minkämoiseen toimintaan tämä paketti on valjastettu? No jos nyt puhutaan tämmöisestä rakennuspalotilanteesta, niin siihen raivaamistehtävään, koska ennen aikaa sitä on tehty
toki konein, mutta hyvin paljon käsin. Ja tällä niin kuin päästään siihen ideaalin lopputulokseen, että me pystytään irrottamaan niitä operoivia yksiköitä sieltä raivaustehtävältä pois ja tähän päivittäiseen toimintaan takaisin tuonne omille asemilleen. Toki ja sitten me säästetään niiden palomiehisten altistumista näille kaikille myrkkyyhdisteille, mikä menee vaikka siellä paineilmalaitteen touhutaan ja tällainen, mutta kun siitä sammutusosustakin menee ne myrkkypartikkelit läpi tuonne ihoon ja kun ne on nyt tällä hetkellä tosi pinnalla olevia asioita, niin sen takia tätä konseptia tuotiin mukaan. Tämän koneen käyttötarpeethan on tosi laajat, mitä tällä muutakin voi tehdä kuin niin sanottua rakennuspalon jälkipurkua YMS. Ja niistä nyt tämmöisenä selkeänä esimerkkinä, jos meillä joku esimerkiksi vaarallisten aineiden kuljetus kaatuu tuonne valtateitten varsiin, me pystytään aloittamaan sillä torjuntatoimet, että pystytään alkaa maa-ainesta kaivoa heti pois ja näin niitä jälkivahinkoja tullaan ehkäisemään. Eli tosiaan siellä on paljon muitakin tehtäviä turvallisuuteen liittyen, että siellä ei aina tarvitse olla sitä ikävää liekkimerta vastaan. Ei tarvitse olla kyllä, että sitten jos tulee näitä isompia maastopaloja, niin pystytään esimerkiksi koneen hydrauliikkaa hyödyntämään viemään hydraulisia pumppuja johonkin luonnonvesilähteisiin ja saada sammutusvettä sinne palopaikalle sitä kautta. Tai tehdä rajoituslinjoja maastopaloissa, taikka ihan tämmöinen, että jos on joku jäähyyde, systeemi, niin pystytään kaivamaan sitäkin, sitä jäätä pois, että saadaan vesi taas virtaan. Mitäs kautta sitten tieto teille tulee, että yksikkö lähtee liikkeelle, kun sattuu ja tapahtuu? No tällä hetkellä hälytysvasteet on vielä työn alla, että miten ne tulee. Eli tällä hetkellä meidän toi tilannekeskuksen tilannemestari on sitten sen asian päällä. Ja hän niiden operoivien kenttämestareiden pyynnöstä hälyttää meidät ihan samalla lailla kuin kaikki Suomen sopimuspalokunnat siinä niin sanotulla sekappihälytysjärjestelmällä, niin meille luodaan ihan samalla lailla hälytysjärjestelmät ja sitä myöten keikat tulee niin sanotusti kännykkään. Ja nyt on tosiaan sellainen, sanotaanko, että nopean toiminnan yksikkö, millä saadaan paljon hyvää tehtyä tuo kentällä, niin on varmasti laitteet, minkä kanssa tuolla saadaan hommat hoidettua. Joo, kyllä nyt on se, että itse henkilökohtaisesti mä oon ajanut tätä takana olevaa konetta metrin, että mä en ole niin kuin ammattilainen tähän sanoon mitään, mutta tämä meidän kavereita, ketä on osaa näitä koneita käyttää, niin tämä on riittävä laite nyt tässä alkuvaiheessa ainakin, että tämä on nyt pilottijuttu ja tehdään niin sanottua pioneerityötä, niin tällä lähdetään ja toivotaan, että tulokset on sitten ihan positiivisiakin myös. Onnittelut hienosta investoinnista, mikä tuo turvaa laajalle alueelle ja me käydään juttelemaan vähän tarkemmin tuosta kalustosta, niin kiitos Sami. Jees, kiitoksia. Ja Pirkanmaan VPK:n raivauskäyttöön valikoitui Hitachin kone, niin Juhani, minkämoinen malli on kyseessä? Asiakkaalle valikoitiin käytetty ZX225 lyhytperäinen USLC-kone kolmossarjan laite. Ja tämä on varsin sopiva varmaan konetyypiltään just tollaisiin palopaikan raivaustehtäviin. No siinä heillä oli juuri tavoitteena, että koska palomiehiä työskentelee ympärillä, niin lyhytperäinen kone ei aiheuta silloin siihen muuten vaaroja. Ja sitten puomiston geometrian suhteen, niin ylöspäin työskentely on mahdollisimman jouhevaa ja pienessä tilassa pyöriminen. Ja sitten tosiaan siihen tuli vahva kahmaria ja muuta varustetta tuonne puomin päähän. Konetta varusteltiin lisää, tilttiä vaihdettiin, tuli pihdeillä työlaitteita ja saavat jatkossakin jalostaa ja todella uusi vahvan kouvon. Ja eikös tuolla sitten löydy myös happilaitteet kuljettajan tarpeisiin, jos työmaalla sitten savumäärä ylittää sen sietorajan ja terveysrajan? Kyllä, näihin korjaamolla varusteltiin paineilmalaitteiden nämä siirrot sinne suoraan sisälle ohjaamoon. Koneessa on rotaattorilta huoltosopimus ja kone käytiin tarkastuksellisesti läpi ja huollettu asiakkaalle tällä hetkellä parhaaseen mahdolliseen kuntoon. Ja tämä on kyllä sellainen konsepti, koko tämä paketti, tuo Ivecon kuorma-auto ja Hitachi siihen päälle, että luulisi, että vastaaville olisi aika moneen paikkaan Suomessa tarvetta pelastus- ja palolaitoksille. No näin toivotaan ja toivottavasti kone näkyy mahdollisimman vähän tietysti, mutta silloin kun on tarvetta, se on paikallaan. Tämä oli hieno juttu, että rotaattori lähti mukaan tällaiseen hankkeeseen, niin tämä on meidän kaikkien etu. Kyllä, näin on. Kiitos. Kiitos.
Ja projektin pääideoijana on ollut Pirkanmaan VPK Heikki. Mistäs homma lähti tulille? No siis ihan lähti yleisesti tarpeesta pelastustoimella käyttää kaivinkonetta raskaassa raivaamisessa. Ja siitä tätä lähdettiin kehittelemään. Ja ajatuksia tuli jaettua niin kuin muille, ketkä touhua alalla työkseen ja sitten muille palokuntalaisille. Ja ehkä ne villeimmät ajatukset pois sitten, että saatiin keskityttyä ja saatiin mielestäni sellainen toimiva paketti tästä aikaiseksi. Ja tällä päästään sitten touhuaan niin kuin rakennuspaloissa ja muissa vastaavissa tehtävissä. Että missä mielikuvitushan tässä on melkein rajana, mikä pystyy kaivinkonetta ja sen lisälaitteita käyttämään. Että. Ja kyllä tässä niin kuin kova usko omaan laskutoimitukseen on, että myös laitos tulee niin kuin hyötymään tästä, niin kun niillä on niin kuin selkeästi tiedossa, että mitä kalustoa saadaan liikkeelle, missä ajassa ja minkälaista henkilöstöä. Ja varsinkin kun saatiin innokkaita muita palokuntalaisia tähän lähteen ajaa konetta sitten samoin autoon, että on kokemusta raskalta puolelta, että koulutus ei lähde millään tapaa nollasta liikkeelle. Ja sitten vähän melkein ihmetyttää niin kuin hyvien ideoiden kanssa yleensä, että tämähän on niin loistavan oloinen paketti tuollaiseen työhön, niin kuinka näitä ei Pohjoismaissa ole kellään? No kyllä sitä tässä ihmetelty itsekin ja vähän mietitty, että onko siihen joku järkevä syy, mutta ei ainakaan itse keksitty, että eikä kukaan sitä meille kertonutkaan, että eihän tuossa ole mitään ideaa. Kyllä ne on todella kannustavia ollut laitoksen suunnasta ja iso kiitos sinne johtoportaalle myöskin, että vaikka niillä on niin kuin kireet ajat nytten hyvinvointialueen kanssa, niin silti otti tämmöisen innovaation työn alle ja päästiin näin pitkälle, että meillä on nyt kone tässä ja voidaan lähteä ajaa keikkaa sitten. Ja teillä ei ole varmaan mitään ajatusta tätä patentoida tai omia sillä lailla itselleen, että eikö tämä ole hyvä esimerkki, mitä kannattaa muiden toimijoiden seurata ja ottaa oppia ja lähteä hyödyntämään tätä ideaa? Kyllä, jos jossain muualla maakunnassa joku haluaa tämmöistä lähteä tekemään, niin mielellään autetaan kyseisessä hankkeessa, että nyt kun tämä ensimmäinen pilotti on vedetty läpi tässä, niin on jotain on tarttunut jo vähän mieleen, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Ja samalla niin kuin mekin ollaan saatu reilusti tukea just yhteistyökumppaneilta, että Rotaattorilta ja Ivekolta, että ne on ollut todella avoimia tämän hankkeen suhteen, ihan niin kuin sitten taas pelastuslaitoskin. Että sanotaan, että hyviä jätkiä on osunut todella paljon tähän hankkeeseen. Ja tämä oli tosiaan kyllä niin viisas kokonaisuus, että onnittelut sinulle ja koko teidän tiimille, niin tämä on koko yleisen turvallisuuden kannalta niin hatunnostoinen idea. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. Ja Iveco on aina mukana hyvällä asialla, niin kerro Stoppi, minkämoinen kuljetusyksikkö tähän palokunnan käyttöön on saatu? No, tässähän on aikaisemmin omistettu tuote, eli käytetty Iveco X-Way vuodelta 19 570 heppasella koneella, 5-akselinen. Kokonaispaino on 42 000 kiloa ja kantavuutta autolle jää 27 000 kiloa. Siinä on F-koneen ritillä päällä ja ritillä on aivan uusi käyttämätön, aikaisemmin ollut rahtikäytössä kyseinen auto. Eli tosiaan on kuljetusauto sellainen, millä tuo Hitachi nätisti siirtyy sitten palotyömaalle tai missä ikinä tätä pelastuslaitoksen toimintaa tai missä ikinä tätä VPK-toimintaa tarvitaan? Kyllä, auto on juuri käyttötarkoitukseen sopiva ja kyseinen kone painaa 24 tonnia, että vielä jää vähän varojakin. Ja tämähän on hyvä esimerkki siitä, että Ivecolla on mahdollisuuksia tällaisiin nopeisiinkin spesiaalijuttuihin. Kyllä, että tuotteenhan ei tarvitse aina olla uusi, että kyllä käytetystäkin autosta pystyy muokkaamaan asiakkaan tarpeisiin sopivan tuotteen. Ja nyt kun ollaan joulukuun ensimmäisessä päivässä, niin värikin on sopiva tuolla Ivecolla ja Hitachi siihen päälle oranssina, niin kohti joulua mennä. Kyllä, ei muuta kuin kaikille vaan oikein hyvää joulun odotusaikaa. Ja ainakin pikkujouluaikaa vielä tässä välissä. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Yes. Juuri saamamme tiedon mukaan Real Machinery vahvistaa kivermurskauksen valikoimaansa maailman johtavan merkin McLosken tuotteilla. Uusi edustus tukee Real Machinerin kasvustrategiaa, mutta ensi viikolla tarjoamme lisää tietoa aiheesta. Yes. Avescor järjesti tänään Keravalla
CAT-vaihtokone päivän, missä konekauppaa tehtiin huimir tarjoushinnoin. Kurvataan katsomaan. Tultiin tänne Avesko vaihtokonepäiville, mistä on pidetty kova meteliä. Täällähän Saki laittamassa myytilappuja kiinni. Onko sulla ollut kova vauhti päällä? Tänään on ollut aika kova kyllä. Kyllä. Itse asiassa koko viikko oli aikamoinen rytinä tästä asiasta. Tuli ennakko-ostajia. Ei näillä hinnoilla tietenkään, koska nämä hinnat oli vaan tämän päivän, mutta joillain tuli kylmät jalat, että kone menee nenä edestä ja haki ennen sitä. Ja tänäänkin ollaan myyty jo paria vielä aikaakin. Että niin, eikö tää puoleen yhden asti ole aikaa näin, niin kuin perjantaina mennään, niin sulle saa soittaa. Vastaat sä puhelimeen sitten? Mä vastaan aina puhelimeen, kyllä. 16 asti jo, sit menee ovet kiinni täällä, mutta mun sit ovet ei mene kiinni. Niin, että se on myyntimies aina. Juuri näin. Mitä teillä oli tusinan verran tuosta vaihtokoneita ja sitten puoli tusinaa tuota rentistä palautunta kalustoa tuossa listalla, jos en ihan väärin kattonut? Niin. Joo, aika pitkälti siihen ja sitten tietysti tapauskohtaisesti, niin pystytään katsoa renttifliitistä, jos ei löydy tuosta poistosta oikeanlaista, niin voidaan soveltaa. Niin vaihtokoneita on nyt tullut hyvin sisälle, mutta ei niitäkään nyt ihan mahdottomasti teille. No ei nyt niin paljon tietysti tähän. Me nyt voi olla valikoitu ehkä parhaimpi omaa merkkiä, mutta takana kentällä on sitten muutakin, mutta kyllä ne siitä koko ajan pikkuhiljaa. Ja tännekin kun tuli, niin tuossa lavetilla niitä lähti vielä toiseenkin suuntaan, ettei kaikille tule ainakaan sisäänpäin, niin se on aina hyvä merkki. Nimenomaan. Mites tämmönen vaihtokonepäivä, niin tämähän eikö tämä tullut teille tuolta emoyhtiön puolelta, tuolta Sveitsin maalta tämä konsepti? Niin? Joo, tuli. Eli Sveitsistä tämä on tehty useampaan vuoteen ja tekevät ehkä sen vielä vähän näyttävämminkin kuin mitä Suomen olosuhteet antaa myöden, mutta meille eka kerta ja tämän kokemuksen mukaan tähän mennessä ei todellakaan viimeinen. Ja ajankohtahan varmaan aika sopiva, kun tässä on kuitenkin se pahin kiire pois tuolta työmaalta, niin tässä ehtii ehkä asiakkaat vähän näitä katsella. Just näin. Ja tuossa sisällä kuultiinkin, että siellä puhelimesta sieltä oli jo kiireemmiset soittamassa, että onko se mennyt ja tulossa tänne kova vauhti, että varmaan ihan hyvä juttu. Niin. Kyllä. Hei, katsotaan nopeasti vähän läpi vielä, mitä sulla nyt tässä oli näitä, niin sellaista niin sanottua monttuherkkua. Niin Kyllä. No siis pyöräalustaista löytyy tietysti paljon löytyy kiinteällä puomilla tai VA-puomilla ja koko luokkaa 314-318 välillä ja sitten on vähän tela-alustaista 315-325, tuolla on lisää 30kin löytyy vielä, pientä konetta löytyy sitten rentiltäkin enemmän. Ja kalusto on ja sitten on näitä 980 tästä. Joo, sitten on isoille pojille pari 80 ja yksi 82 ja sitten vielä oikein isosti, niin aika tuore 82kin vielä. Eli tällä puolella niin sanotusti nyt se ei ole koneista sitten kiinni. Että ei ole missään nimessä, eikä se ole kyllä hinnoistakaan kiinni. Niin, no se on sitten myyjä ja asiakkaan välinen juttu aina, mutta no näin se ilmeisesti kiireistä päätellä. Täällä on jopa sanotaan loppuvuoden tapahtuma on ollut ihan hyvin porukkaakin. No nyt tietysti ollaan vähän tässä jo lounassa kahvia ja välillä, niin tästä on pahin ruuhka saatu pois, mutta kyllä. Hyvältä näyttää. Kyllä. Mites sitten kun lähdetään vuodenvaihteen yli ja loputkin koneet pitää saada menemään, niin kai niille sitten saadaan joku semi-sopiva hinta aikaan? Niin. No kyllä me nyt joo, näitä hintoja me ei enää sovelleta tämän päivän jälkeen tietenkään, mutta sanotaan näin, että kyllä tarjoukset silti tehdään loppuvuodelle niin, että ei niissä paha makuja. Niin, et jonkinlainen keltainen maanantai on sitten niin kuin luvassa tämän tehdä keltaisen perjantain jälkeen tähän näin. Niin. Tämä on vielä työn alla tämä. Mutta eli tänään vielä perjantaina niin puoleen yhden asti niin Sakille soitto, niin koneet lähtee. Laitas nyt se myytylappu sinne, mihin olet viemässä sitä, niin katsotaan mikä sieltä jäi nyt pois sitten. Oho! Ja laitteethan rautaa, niin niissä magneetti pysyy vielä. Hyvä, kiitos. Kyllä. Me lähdetään kuule jatkamaan tästä uutiskuormaa ja toivotaan sulle asiakkaita soittoja illan mittaan. Kiva, kiitos. Several maahan tuo multivar-pierkuormaajat, joiden ympärillä vietettiin kiinteistöhoito keskiviikkoa, missä mukana oli myös kotimaisia lisälaitevalmistajia. Helsingin Tattarisuolla vietettiin keskiviikkona kiinteistöhoito keskiviikkoa ja tähän Kimmo sopii hyvin teemaan, lunta on tullut. Saatiin tämmöistä herkkua, että nyt meillä on kokeiltavana täällä nämä lumityökalut ja kiinni näissä multivanin koneissa, niin
päästään kokeilemaan ja demoamaan tässä hyvin. Ja Several tunnetaan erityisesti Vermeerin vuosikymmeniä maahantuojana. Multivanit tuli teille viime kesänä. Toukokuussa tuli ensimmäinen kone ja siitä lähtien sitten ollaan pikkuhiljaa aloiteltu tätä hommaa. Muutamia koneita myyty jo. Ja kerro lyhyesti Multivani valmistajana, niin eikö se ollut Made in Italy? Kyllä, italialainen ja osittain yhdysvaltalaisen Vermeerin omistama. Niin, siitä tulee linkki sitten tähän, että Several on ottanut tämän maahantuonti- ja myyntivastuun jatko näistä multivaneista. Juuri näin. Mitäs sitten, onko ensimmäisiä koneita päästy myymään? Kyllä on. On myyty muutamia kappaleita ja varaosa kauppa käy kovasti, koska Multivania on tuotu jo vuosikaudet Suomeen. Minkämoinen multivanikanta Suomesta löytyy entisestä? Suomessa on parisen sataa multivania. Ja nyt tulee kovaa tahtia lisää. No niin, näin tehdään. Te olitte tuossa kesällä Okrassa ja muilla messuilla, niin minkämoisia fiiliksiä tämä italialais-orio on herättänyt niin alan toimijoissa Suomessa? Positiivisia kyllä, että tämä on vähän erilainen sinänsä, että puomiratkaisu tuo erilaisuutta tuossa noin. Ja tässä on tämä H-puomiratkaisu, mikä on semmoinen kestävä ja vankka ja sitten monet lisälaitteista, mitkä ovat kilpailijoilla maksullisia, niin kuuluvat tässä laitteen hintaan. Mitäs sitten mallistosta, niin minkä koko luokan koneita sieltä löytyy? Tässä on tämä 11.6, mikä meillä on, niin tämä edustaa sitä painavinta. Eli löytyy vielä sitten semmoinen kuin 11.9, mikä kulkee vähän kovempaa. Tämä 11.6 nyt ollaan saatu tähän meille näytille ja tuolla kyllä jo hoituu niin vähän järjemmätkin hommat. Ja nopeuttakin löytyy kaksi nopeutta, niin alueelta toiselle pystyy siirtymään semmoista 30. Ja sitten tästä taitaa olla aika pienemmän mallia. Kyllä, tämä. Se on sitten bensiinimoottorilla varustettu 2.3, mutta aikamoinen voimajuhta tämäkin on, että siinäkin on kuitenkin hydrauliikan tuotto yli 40 litraa minuutissa ja on hyvät pikaliittymät ja jämerästi tehty kone. Joo. Mitäs sitten, kuinka näiden kauppa, niin mistä Multivanit saa ostaa? Täältä meiltä, Several myy. Ja tervetuloa vaan tutustumaan tänne Kytkintie 41 Malmin lentokentän vieressä ollaan, niin allekirjoittaneeseen tai Patrikkiin yhteys. Niin. Teiltä löytyy täältä joku määrä aina koneita koeajattavaksi. Meillä on ja aika nopealla tahdilla ollaan saatu koneita. Ja toimitukset sujuu sitten uusissa koneissa ja varaosissa niin vauhdilla ympäri maata. Kyllä. Kiitos Kimmo. Kiitos. Soukkio tarjoaa laajan valikoiman kotimaisia tiehoitolaitteita. Mitäs kaikkea teidän valikoimaan tänä päivänä kuuluu? Sieltä löytyy tällä talvikunnossapidon puolelta lumiauraa, hiekotinta. Siellä on niin kuin hiekotusvaunua ja kauhaa. Sitten aurat on nivelaurasta. Alueauraa ja maantieauraa, josta löytyy sitten kartio ja sitten vielä perhosmallejakin, että valikoimaa on sillä puolella. Ja sitten on kesällä niin tielanat ja sitten pystyy käyttämään polannelananakin sitten isompia lanoja. Ja nämä on sitten todellakin Made in Finland kaikki? Joo, nämä tehdään Suomessa. Kuinkas tällä hetkellä lisälaitemarkkina, niin minkämoista syksyä ja loppuvuotta on eletty? Talvi on näyttänyt, nyt kun lunta on tullut ja aurat on lähtenyt liikkeelle, niin on vähän vaikuttanut meilläkin tavaran liikkuvuuteen, että on ihan vaikuttanut positiiviselta tämä alku tässä ja viime tielanakausi oli vähän hiljaisempi, mutta saa nyt nähdä sitten ensi keväänä taas, että kuinka se lähtee liikkeelle. Mutta tavaraa menee tasaisesti ja toimitusajat on tällä hetkellä varmaan ihan jiiris. No, yritetään pystyä tekemään mahdollisimman nopeasti, että nyt on ollut tuotantoa aika täynnä, että yritetään mahdollisimman tehokkaasti saada sitä, mitä tarvitaan. Se on aina tietysti väärä koko, mikä on varastossa, mutta mutta se on tällä hetkellä todella positiivinen ongelma, jos on vähän toimitusvaikeuksia, niin tietää, että silloin on tilauskantaa ja tuotannossa töitä. Joo, ja näissä lumijauroissa ja hiekottimissa yleensä on, että se tarvitaan mahdollisimman nopeasti, että niitä urakoita ei tiedetä välttämättä kauhean ajoissa ja muutenkaan. Sitten te olette tänne Severaalille tuonut Multivanin nokkaa muutaman esimerkin, niin esittelepäs tästä, niin mikäs tuote tämä on ja vähän tässä teknistä faktaa. Tässä on kevyt nivelaura ja tässä on löytyy pysty- ja poikittaiskellunta tuolta takaa ja saadaan sähköventtiilin ansiosta ajettua molempia siipiä samaan aikaan tai sitten toista siipeä
aina kerrallaan, että tämä saadaan keräävään asentoon, kärkiaura-asentoon ja sitten pystytään ajaa justiin alueaura-asentoon kumpaan puoleen tahansa, että, tai kumpaan suuntaan tahansa. Eli varsin näppärä peli kiinteistöhommi. Kyllä, siinä on vähän enemmän ominaisuuksia kuin sitten näissä alueauroissa. Että tässä on semmoinen puskulevystä tehty vähän parempi versio, on vähän enemmän ominaisuuksia, että kutsutaan sitä kevyeksi alueauraksi. Ja siitä löytyy yläreunasta törmäysjoustoa, että kun ottaa esteen terälle, niin se pääsee kaatuun tuosta toi siipi. Ja sitten sieltä löytyy kanssa pysty- ja poikittaiskellunta, että se mukailee sitten aurattavaa pintaa hyvin. Ja siitä multikoplingilla kiinni ja nopea vaihtaa sitten työlaitetta. Kyllä, kyllä. Sitten siitä löytyy tassut, mikä aurassa on yleensäkin, ja sitten noita siiven jatkeet lisävarusteena saa siihen. Mistä Soukki on laadukkaat suomalaiset lisälaitteet, niin on helpoin ostaa? Soukkiolta suoraan. Eli te hoidatte myynnin Joo, sitten itse? Joo, me hoidetaan myynti, että niitä saa sitten Multivanin kautta saa näihin sopivia laitteita kysyttyä ja sitten pohdittua eri ratkaisuja. Että tällä hetkellä meillä on varastossa kaksi kappaletta näitä 2,1 metrisiä auroja ja 1,8 metrinen näistä alueauroista. Ja sitten nivelaurosta löytyy muistaakseni 2,2 ja sitten käytetty 1,8 leveä. Eli nyt on, kun lunta tulee koko maahan ja pakkaset jatkuu, niin heti yhteyttä Soukkioon, niin Joo. lumiongelmat on historiaa. Joo, näihin koko luokkiin löytyy ja löytyy muihinkin, kannattaa kysyä. Suomalainen Dynaset suunnittelee ja valmistaa maailmanluokan lisälaitteet. Mitäs Jari löytyy sellaisia helmiä kiinteistöpuolelle? Morjesta vaan. Nyt puhutaan kuitenkin vetestä ja ulkona on lunta ja pakkasta, mutta kevätkin on taas tulossa, että kannattaa olla ajoissa. Mutta tässä olisi nyt vaikka lyhyt kattaus niin kuin pieniin kiinteistökoneisiin. Tuossa saataisiin vähän vettä liikkuu nuppopumpulla. Se on se meidän uusi malli nytten sitten, ja tuosta se pieni menee IPC-konttiinkin sisälle. Ja sitten tietysti käsinpesuun, niin siinä vieressä on toi mopimalli. Eli siirrettävässä kärryssä meidän toi pienin pumppu, 30 litraa vettä, yli 200 paaria painetta. Ja tietysti sitten konekohtaisesti tehdään kadunpesulaitteet eri kokoiset eri koneisiin. Eli niitä sitten löytyy ihan kaikkiin pienkoneisiin näitä Kyllä. kadunpesulaitteita. Kyllä. Mitäs Ylöjärvellä, niin minkämoisissa tunnelmissa on loppuvuotta menty? Kuinka tuotanto laukkaa? Kyllä tuotantolaukkaa hommia onneksi on ja maailmalla kuitenkin aina joku puoli vetää, niin kyllä meillä töitä. Ja sinä ja Dynasetti olette ihan joka konepäivillä, niin ootko laskenut, kuinka monessa kinkereissä olet tänä vuonna käynyt? En ole laskenut, mutta kyllä aika monissa on tullut kyllä käytyä ja kyllä me mielellään ollaan aina kaikessa vaan mukana. Eli ensi vuonna, niin vaikka taantumasta puhutaan, niin vauhti vaan kiihtyy. Kyllä, ja jalkaudutaan vaan enemmän. Eli nopeampaa liikettä. Kyllä. Kiitos. Ei muuta kuin hei, hyvää joulua Ylöjärvelle, Dynasetin koko porukalle. Samoin teille kaikille. Moi moi. Täältä Modular-boksilta löytyy myös Finmanin tuotteita. Ja eikö ne reviku on nimensä mukaisesti kotimaisia? Joo, kyllä. Finman on 90-luvun alussa perustettu kotimainen merkki, joka aloitti toiminnan ympäristötyökalujen valmistuksella. Haravia, lumikolia, lapioita, puukkoja ja kaikki kotimaisia tietysti. Ja 2000-luvun alussa sitten siirryttiin tekemään mönkijöihin soveltuvia lisävarusteita. Ja tämän jälkeen sitten myöhemmin tuli mukaan muut ympäristötuotteet, hakettimet, klapikoneet ja niin edespäin. No siinä tulikin jo aika hyvin tässä samalla, mitä kaikkea Finmanin valikoimaan kuuluu. Mutta minkälaisia näitä Finmanin laitteita teiltä löytyy nyt heti saatavilla varastolta? Saatavuus on tällä hetkellä hyvä, että tämän hetken valikoimiin yleisesti ottaen kuuluu muutamaa eri haketin kokoa, suurempaa haketinta, pienempää haketinta. Ne on omalla Brixestratonin polttomoottorilla molemmat. Ja, isompi ottaa jopa 10 senttistä puuta. Ja sitten klapikoneita löytyy 3 erilaista. On myös tällaista hydraulinostolla olevaa, ettei tarvitse itse rehkiä. Ja tämän lisäksi meillä on 2 kokoa. Myös pystyssä voi tehdä klapeja, kuten myös toki vaakatasossa, eli se on säädettävä. Ne on kärryillä, niissä on vetoaisat, eli niitä pystyy vetämään, että ne on ollut oikein hyviä.
Tämän lisäksi meillä on mönkijöihin suunniteltuna on muun muassa lumiauraa. Tämä on tämä kotimainen Finmanin V-aura ja tässä on ihan kaksi Euroopan ja Amerikan laajuista patenttia. Tämä on niin kuin ylivoimaisesti suosituin ja paras aura Suomessa, että ja ihan kotimaista valmistusta, että kaikki osat tulee eri kotimaisilta toimijoilta ja kasataan täällä Espoossa. Tämän lisäksi löytyy muun muassa kauhaa, mikä pystyy toista 100 kiloa nostamaan. Ja molemmat toimii ihan täysin vinssillä, että siihen ei käsivoimaa tarvita. Näiden lisäksi löytyy myös, tässä on nyt nähtävillä sauvaohjattava ruohonleikkuri, mutta meillä löytyy myös kahta vedettävää ruohonleikkuria Finmanilta. Että, ja, mutta nämä vedettävät ruohonleikkurit on 120-150 senttiä leveitä, niin niillä pystyy ihan kesantapeltoa myös niittämään, että ne on niin kuin todella järeitä. Eli tällä kotimaisella Finmanilla saa mönkijästä aika monipuolinen. Saa. Mönkijä on muutenkin tänä päivänä todella monipuolinen varuste peilattuna siihen, mitä se oli vielä 10-20 vuotta sitten. Tällä hetkellä sillä hoituu lumityöt, sillä pystyy helposti vetämään, liikuttelemaan klapikoneita, hakettimia. Meillä on sirkkeleitä löytyy Finmanilta, mutta tämän lisäksi sillä hoituu kaikki mökin ja kodin pikkuhommat, pystyy klapit, lehdet, risut, kaikki muut keräämään. Että monipuolinen tuote. Kyllä, siltä kuulostaa. Kiitos. Kiitos jälleen, Riku. Kiitos. Nyt siirrytään mainostauolle ja sillä aikaa mä mietin, että ostasinko mä ensi kesäksi ton Finmanin oksasilpurin vai tämän ruohonleikkurin. Ja tervetuloa vielä hetkeksi seuraani tänne Modular Boxiin, mistä on juonnettu vauhdikasta uutislähetystä. Olen päässyt myös itse kokeilemaan TGB:n mönkijöitä, mitkä on ihan huippulaitteita, erityisesti työkäyttöön. Nyt tämän viikon lähetys on ajettu maaliin, joten suuri kiitos teille katsojille seurastanne. Ensi viikolla onkin itsenäisyyspäivä ja perjantaina luvassa mielenkiintoinen hyviä uutisia lähetys, joten pysykää Ammattilehden kanavilla.